Hyvää iltaa. Neuvostoliiton varapääministeri Ivan Arhipov torjuu väitteet, että Neuvostoliiton johdossa esiintyisi tyytymättömyyttä tapaan, jolla Suomi hoitaa ulkomaankauppapolitiikkansa. Tänään Suomen idänkauppasuhteiden tilaa päästiin koettelemaan käytännössä Neuvostoliiton varapääministerin saavuttua Helsinkiin Suomen ja Neuvostoliiton talouskomission puheenjohtajatapaamiseen. Talouskomission nelipäiväisestä puheenjohtajatapaamisesta ei tällä kertaa sen sijaan ole odotettavissa jymyuutisia uusista suurprojekteista. Nyt koetetaan vauhdittaa jo vireillä olevia hankkeita, muun muassa Kuolan kaivosprojekteja. Samalla osapuolet hiovat talousyhteistyön pitkän aikavälin ohjelmaa. Solidaarinen palkkapolitiikka saa suomalaisten kannatuksen. Tämä ilmenee Suomen Gallupin SAK:n palkkatyöläinen lehdelle tekemästä mielipidetiedustelusta. 2/3 vastaajista kannatti markkamääräisesti samansuuruisia palkankorotuksia. Tulosopimustavoitteista saivat muita selvästi suuremman suosion inflaation hillintä ja verotuksen keventäminen. Koko maan kannalta vastaajat pitivät keskitettyä ratkaisua parempana, mutta oman perheen näkökulmasta nousivat liittokohtaiset sopimukset etusijalle. Kiireellisin sosiaalipoliittinen tehtävä on vastaajien mielestä lapsiperheiden ja asumisen tukeminen. Liberaalinen kansanpuolue on tänään viettänyt 20-vuotisjuhlaansa Helsingissä. Ilman kansanedustajapaikkoja oleva LKP esittää erityisen kansalaisaloitteen käyttöönottoa. Eduskunnalle tehtävän aloitteen tulisi allekirjoittaa 5000 kansalaista. LKP:n puheenjohtaja Kyösti Laallukka esittää lisäksi muun muassa äänestysikärajan laskemista 16 vuoteen, jotta nuoret tulisivat paremmin huomioiduksi. LKP syntyi 1965, kun Suomen kansanpuolue ja Vapaamielisten liitto yhdistyivät. Viime vuodet LKP on toiminut keskustapuolueen jäsenjärjestönä, mutta ensi kesänä puolue itsenäistyy uudelleen. Kohulla odotettu ja markkinoitu kirjallisuuden Finlandia-palkinto on viimein tänään jaettu. 100 000 markan palkinnon sai kirjailija Jörn Donner kirjastaan Isä ja poika. Palkintolautakunta korostaa myös muiden kilpailussa mukana olleiden teosten korkeaa tasoa. On myönnetty kirjailija Jörn Donnerille romaanista Faarok suomennoksena Isä ja poika. Kouliintunut kirjailija hallitsee teemansa, kehittelee yllätyksellistä juonta, rakentaa kiintoisan kokonaisuuden, kehuu palkintolautakunta. Kirjailija vähättelee, muutkin olivat hyviä, palkintoa hän ei silti jaa, vaan tarjoaa muille kilpailijoille sen sijaan ryhmän. Ja minä olen myöskin harvoin elänyt päivää kirjoittamatta. Siitä on muodostunut välttämättömyys. Puihin jäätynyt runsas lumi aiheuttaa poikkeuksellisen paljon sähkönjakeluhäiriöitä maamme itäosissa. Sähköyhtiöt joutuvat raivaamaan puita, jotka ovat taipuneet lumimassojen painosta sähkölinjojen päälle. Pohjois-Karjalan ja Kymenläinen maaseutualueiden sähköyhtiöiden miehet ovat olleet raivaustöissä jatkuvasti yötä päivää. Kaikki muu yhtiöiden normaali rakennustoiminta on ollut viimeiset 2 viikkoa täysin seis. Jouluntienoilla puiden oksille jäätynyt räntäinen lumi on kerännyt päälleen uutta lunta. Tämä lumimassa painaa nyt puita sähkölinjojen päälle. Sähkön saanti on ollut paikkapaikoin hyvinkin katkonaista. Sähköyhtiöiden mukaan tilanne on todella hankala ja harvinainen. Kymenlaaksossa on yritetty käyttää lumenkaristuksessa apuna myös helikopteria, mutta apu on ollut vähäinen ja lyhytaikainen. Lumi on jäätynyt tiukasti kiinni oksistoihin. Kuluttajat ovat puolestaan moittineet yhtiöitä huonosta linjojen raivauksesta. Yhtiöt vakuuttavat kuitenkin olevansa voimattomia. Esimerkiksi suurjännitelinjan leveys on standardin mukaan 10 metriä rungosta runkoon. Näissä olosuhteissa tämä leveys ei kuitenkaan riitä. Entinen Formulan vaimamestari Keijo Roosberg vakuuttaa olevansa tyytyväinen uuteen tallinsa. Kävimme tapaamassa vuorokauden pikavierailulla kotimaassa viivähtänyttä Roosbergia. Talli menestyi erinomaisen hyvin viime kauden loppupuolella. Monet ovat ihmetelleet siirtoasi juuri nyt McLarenille. Teitkö siirtopäätöksesi liian hätiköidysti, liian aikaisin? Ei, kyllä mun mielestä oli ihan oikein lähteä sen takia, että loppukaudesta meni hyvin, mutta alkukaudesta meni huonosti. Nyt pitäisi saada semmoinen autolla menee koko kausi hyvin. Eikä näin ollen päätöksesi tuosta siirtymisestä et ole menettänyt yöunia, eikä muutenkaan se ole harmittanut? Ei, mä oon erittäin tyytyväinen ja
Ja se oli mulle erittäin vaikea päätös monilta osiltaan, myöskin monien yhteistyökumppanien puolesta Suomesta. Eli siirto kannatti täydellisesti? No, sitä mieltä, että se oli ehdottomasti oikea ratkaisu. Hulluhan mä olisin, jos mä sitä tässä vaiheessa jo katusin.